Tervetuloa kaikki tähän koulurakentamisen mahdollisuudet verkkoseminaariin. Tänään kysymme, kuinka toteuttaa koulu viisaasti, ja sama resepti pätee tietysti myös päiväkoteihin ja hoivakoteihin. Minä olen Meri-Jaura Bonnier Business Forumin toimitusjohtaja ja meidän julkaiseman kiinteistöuutisten päätoimittaja. Kiinteistöuutisissa seuraamme laajasti kiinteistöalaa ja luonnollisesti myös yhteiskuntakiinteistöjä. Lisäksi järjestämme näitä erilaisia tapahtumia kumppaneiden kanssa. Jos haluatte esittää kysymyksiä tai kommentteja, niin kirjoittakaa ne chattiin mielellään niin, että ne näkyvät kaikille. Siellä alhaalla on tähän valintamahdollisuus. Mutta meillä on nyt tiivis aamu, joten aloitetaan. Ja ensimmäisen puheenvuoron käyttää Hämeenlinnan kaupunginjohtaja Olli-Poika Parviainen, joka kertoo meille kouluhankkeiden merkityksestä Hämeenlinnan kaupungille. Ole hyvä, Olli-Poika. Kiitos paljon ja huomenta vaan kaikille. Mukava nähdä teitä virtuaalisesti. Minulla on tässä noin 10 diaa, lähdetään niitä tykittelemään, eli olen OP ja toimin Hämeenlinnan kaupunginjohtajana ja me ollaan tehty aika paljon investointeja kouluihin liittyen ja toki kasvukaupungissa, keskikokoisessa kaupungissa kouluverkkoasiat ja koulujen laatu ihan kiinteistönäkin keskusteluttaa paljon. Noin. Eli muutama sana esittely meidän kouluhankkeistamme, eli miten hyvää koulua Hämeenlinnassa rakennetaan. Ja me ollaan siis satsattu viimeisen 10 vuoden aikana yli 100 miljoonaa euroa kouluinvestointeihin. Eli joskus, jos haluaa hämäläisen hirtehisesti sanoa, niin ole Hämeenlinnaa, vaan nyt kyllä on Hämeenlinna hyvinkin, sanotaan näin, että tilanne on hyvä. Ja voisin esitellä nyt nämä keskeiset hankkeet. Eli mennään seuraavaan diaan. Eli ensinnäkin meidän koulurakennushankkeesta vastaa meidän kiinteistöpalvelut ja tilapalvelut, ja se toimii osana meidän emokaupungin tällä ydinrakenteessa kaupunkirakennetoimialassa. Ja me lähdetään tietenkin siitä, että tehdään turvallisia, terveellisiä ja laadukkaita tiloja, ja kilpailutetaan nämä myöskin tästä lähtökohdista hintalaatu-kilpailuna. Painotetaan myös laadullisia kriteereitä. Viime aikoina me ollaan käytetty meidän suurimmissa kohteissa, myös muissa kuin koulukohteissa, tätä hankintamenettelyä, tätä kilpailullista neuvontamenettelyä, ja siinä voidaan jo kilpailutusvaiheessa neuvotella kohteeseen sopivista rakentamisen ratkaisuista. Ja se on osoittautunut hyväksi, tietenkin edellyttää sitä, että pitää olla kumppani, joka on ikään kuin monipuolisesti dialogiin valmis ja ehkä niin kuin tuntee myös ratkaisuja ja osaa tarjota niitä monipuolisesti, niin sitten tämän vuorovaikutuksen kautta saadaan aika hyviä lopputuloksia. Ja KVR-urakka, kokonaisvastuurakentaminen, on käytännössä se malli, jota me ollaan viime aikoina käytetty. Se on osoittautunut ainakin meidän kaupungille sellaiseksi, että se on kustannushallinnalta myös erittäin käytännöllinen. Toki on muitakin tapoja tehdä, voidaan toimia allianssina tai tehdä eri tavoin, mutta sanotaan, että KVR:ssä niin keskikokoiselle kaupungille ainakin ja ottaa huomioon meidän organisaation koko, niin tämä on ollut niin kuin hyvin käytännöllinen malli. Ja hankkeiden laadulliset vertailuperusteet asetetaan aina hankkeen yksilöllisten piirteiden ja tavoitteiden mukaan. Ja huolehditaan myös siitä, että henkilöstö, asukkaat, sidosryhmät, vaikkapa liikuntapalvelujen käyttäjät, kun puhutaan yhteiskäyttötiloista ja näin edelleen, ovat mukana. Seuraava dia. Ja laadunhallintasuunnitelman kautta sitten myös kaupungin ikään kuin johto ja pystyy ohjaamaan sitä, mitä me sitten haluamme lopulta saada. Toki meitäkin rajoittaa se, että kaupungin pitää huolehtia investointikyvystään ja pitää taloutensa tasapainossa. Keskikokoinen kaupunki ei voi elää velaksi samalla tavalla ehkä kuin suureen väestönkasvuun panostavat suuret kaupungit, ja meidän täytyy olla aika tarkkoja siinä, että meillä pysyy suurin piirtein meidän talous balanssissa. Hämeenlinnassa tilanne on varsin hyvä, mutta laadunhallintasuunnitelmalla osaltaan varmistetaan myös pitkäjänteisesti tätä, jotta meidän ei tarvitse sitten palata niihin tiloihin ikään kuin remonttikysymysten osalta välittömästi uudelleen. Energiatehokkuus erittäin tärkeä tässä ajassa, ja ylipäätään resurssiviisaus ja ympäristövastuullisuus liittyy myös kaupungin brändikysymyksiin voimakkaasti ja meidän hiilineutraali Hämeenlinnan tavoitteisiin, jossa onneksi ollaan nyt muutama vuosi edellä meidän tavoiteaikataulua. Ja samoin sisäilmakysymykset, erityisesti asukkaita ja käyttäjiä, puhuttaa hyvin voimakkaasti, ja ne täytyy huomioida laadunhallinnassa jo etukäteen ja luoda ilmapiiri myös sille, että ikään kuin yhteisöllä on varmuus siitä, että laatua tuotetaan. Ja sitten tietenkin nämä kiinteistöpuolen peruskysymykset, puhtaus, kosteus, YM, ja tietenkin sitten tänä päivänä sosiaalisen median aikakaudella en voi olla korostamatta viestinnän merkitystä. Se on oikeasti erittäin tärkeää, että hankkeet koetaan yhteisössä hyväksyttäväksi. Ja Hämeenlinnassakin on käyty paljon aika
rankkojakin keskusteluja siitä, että minkälainen kouluverkko meillä on, kun lapsimäärä vähenee, ja on puhuttu juuri siitä, että kuinka paljon satsataan seiniin suhteessa sisältöihin. Tämä on myös tuonut sen paineen siitä, että ne seinät, mitä meillä käytössä on, niin niiden pitää todellakin olla sitten korkeatasoisia. Ja meidän laadunhallintasuunnitelma löytyy kaupungin verkkosivulta, kannattaa käydä sieltä katsomassa. Se on mielenkiintoinen ja selkokielinen dokumentti eteenpäin. Ja sitten näitä muutamia kohteita. Meillä on tässä vähän eri kokoisia, eli lähdetään Vuorentaan koulusta liikkeelle. Tämä on valmistunut vuonna 2020 ja tässä tämä on tämmöinen alakoulutila, missä on sitten myös monitoimitilaa ja kohtuullisen pieni, noin 150 henkilön koulukiinteistö ja myöskin suht edullinen kaupunkitasolla 3 miljoonan hanke. Ja päiväkoti on tässä myös kiinteästi kiinni ja siinä on henkilökunta ollut mukana, koska erityisesti nämä tilanteet, joissa yhdistetään esimerkiksi varhaiskasvatusta ja perusopetusta samoihin tiloihin, niin ne myös yhteisössä helposti herättää kysymyksiä siitä, että tilojen toiminnallisuuden on oltava riittävä hyvä. Ja tähän ehkä voisi näyttää pienen timelapse-videon tästä rakentumisesta. Kaurialan koulun uudisrakennus on meidän aivan ydinkeskustan kupeessa sijaitseva yläkoulu. Se on kaksikerroksinen ja valmistui vuonna 2022 ja otettiin käyttöön vuonna 2023. Palvelee noin 450 yläkoulujen oppilasta ja tänne keskitetään myös ikään kuin meidän välittömässä läheisyydessä olevien muutaman alakoulun, kuten Myllymäen, josta kohta puhun, niin oppilaat sitten, kun he tulevat yläkouluikään. Ja tämä on myös tällainen yhdistelmätila, eli tässä käytetään tätä aluetta myös paljon kaikkeen muuhun tarkoitukseen ja erittäin edustava myöskin. Ja sanotaan näin, että on varauduttu siihen, että tämä tila tulee olemaan meillä käytössä pitkään yläkouluna ja tämä palvelee tilannetta, jossa meidän keskustaajaman kantakaupunki, eli tämä perinteinen Hämeenlinnahan on muuten kuntana hyvin laaja, niin myös kasvaa edelleen, vaikka sitten reuna-alueella väestömäärä väheneekin ja lapsimääräkin myös keskittyy ikään kuin kantakaupunkiin. Ja tämä oli laajasti myöskin osallisuuteen perustuva hanke, ja me ollaan esitelty tätä paljon. Tämä on kyllä hyvin edustava ja tyylikäs ja nykyaikainen. Eteenpäin. Ja Myllymäen koulu, ehkä eniten Hämeenlinnassa keskusteluttanut kouluhanke viimeisinä vuosina, nimittäin tätä koulua oltiin lakkauttamassa. Kyse on tällaisessa hyvin omintakeisessa, hienossa, pittoreskissa kaupungin osassa sijaitsevasta vanhasta niin sanotusta kyläkoulusta keskellä kaupungin keskustaa, ja se oli jo lakkautuslistalla, mutta sitten asukkaiden aktiivisuuden myötä se säästyi ja pelastettiin, ja siinä yhteydessä sitten päätettiin myös tehdä remontti, ja koulu on hyvin yhteisöllinen ja hyvin tunnettu täällä Hämeenlinnassa, ja se on tavallaan ikoninen kohde. Ja siinä on tällainen 1900-luvun alussa rakennettu hirsirunkoinen puukoulu ja sitten 50-luvun alussa tullut kivirunkoinen julkisivultaan rapattu toinen puukoulu siis ensin ja kivikoulu on sitten se uudempi. Ja uudisosa tehtiin tähän samaan yhteyteen ja se on kaksarjainen alakoulu, tämmöinen keskikokoinen ja tosiaan tämän koulun merkitysalueelle on huomattavasti kokoa suurempi ja remontille oli suuret paineet, koska siihen kohdistui niin paljon odotuksia ja se nyt otettiin käyttöön tänä syksynä
ja olen siellä käynytkin ja on kyllä erittäin idyllinen ja nyt samalla nykyaikainen, huomioitu hyvin se, että miten sovitetaan vanhaa ja uutta yhteen ja tällainen 1900-luvun alun hirsirakennus yhdistettynä sitten tähän kivirakennukseen ja kaikkeen moderniin teknologiavaatimukseen ja muuhun, niin se ei ole myöskään rakennuttajalle varmaan ollut ihan helppo tapaus, mutta on aivan upeata jälkeä saatu aikaa ja tätä mielellämme esittelemme kyllä. Ja kaikki talotekniikka, rakenteet, pinnat, kaikki uusiksi. Ja se oli sitten jo 8,5 miljoonaa ja näin päälle, mutta sanottava myös, että nämä on pitänyt budjettinsa aika hyvin, eli me ei olla törmätty tilanteeseen, jossa meillä olisi joku kouluremontti viime aikoina kustannustasoltaan räjähtänyt käsiin, ja se on kyllä erittäin tärkeää eteenpäin. Ja sitten yksi meidän suurimmista kouluista, Hämeenlinnan yhteiskoulu eli HYK ja sen yhteydessä oleva liikuntahalli, itäisen kantakaupungin keskeinen koulukohde, noin 900 oppilaan koulu. Tässä oli sellainen surullinen tarina taustalla, että kyseessä on tällainen siis osintain 1950-luvun standardimallin mukaan rakennettu koulu, josta osa oli päässyt sisäilmaltaan niin huonoon kuntoon, että ne oli käyttökiellossa. Pystyin olemaan 12 minuuttia sisällä tässä koulussa ennen kuin se kurettiin, se toinen osa siitä. Se oli erittäin myrkyllinen ihan oikeasti sieltä sisältä. Ja siinä oli tällainen valituskierre korkeimpaan oikeustasoon asti. Ja tässä tapauksessa kokonainen lapsisukupolvi valitettavasti joutui parakeessa käymään koulua liian pitkään. Ja tämä oli suoraan sanoen myös herätti kysymyksiä siitä, että joskus nämä prosessit vaan on liian pitkiä inhimillisestä näkökulmasta. Mutta kun päästiin vauhtiin, saatiin lupa säilyttää vanhaa ja purkaa hieman vanhaa, niin sitten siinä yhteydessä rakennettiin paljon uutta. Ja tämä 3-kerroksinen uudisrakennus tuli olemassa olevan rakennuksen kylkeen. Ja nämä on tosiaan tässä ajateltu, että keskustellaan ikään kuin historiallisten eri kerrostumien kanssa. Ja oppilaat aloittivat tässä myöskin ihan hiljattain. Ja tähän liittyy myös meidän keskeinen uusi lähiliikuntapaikkauudistus, eli tämmöinen liikuntahalli ja sitten tämä piha-alue, jotka palvelee siis voi sanoa, että siinä on niin kuin huomattava määrä Hämeenlinnan kantakaupungin asukkaista ihan välittömässä läheisyydessä. Ja 18,5 miljoonaa euroa, ja tämä tuli hyvin käytännöllisesti valmistui, ja täytyy sanoa, että tässä myös todettiin se, että kun lähdetään liikuntapalveluita rakentamaan koulun yhteyteen, niin se tuottaa tiettyjä erityisvaatimuksia, jotka pitää myös huomioida. Ja Hämeenlinnassa liikuntapalvelut on tosiaan yhtiöitetty kaikki tämmöiseen meidän omaan konserniyhtiöön, niin se oli tässä voimakkaasti mukana. Ja tosiaan asukaskyselyä ja aluedemokratiaa tässä myös käytettiin. Kiitos eteenpäin. Ja nopeasti Kirin, kun aika loppuu, niin sitten vielä meillä on tällainen Runnunmyllyn koulu, joka laitettiin myös kuntoon ihan hiljattain, ja siinä saneerattiin voimakkaasti niin, että vanhaa osaa purettiin pois ja tehtiin uutta, ja sitten rakennettiin kokonaan uusi piha-alue, ja samoin sisäilmaongelmien vuoksi tämä laitettiin kuntoon, ja nyt meillä on aika idyllinen hieno koulu tuolla sitten eteläisessä Hämeenlinnassa, 6,5 miljoonaa 300 henkilöä. Ja kaupunki käytti omaa suunnittelua myös tässä eteenpäin. Ja vielä viimeisenä meidän pitäjäalueet, eli liitoskunnat, joita Hämeenlinnan on liitetty 0-luvun lopulla, niin Lammille meille on tulossa pitkäksi aikaa alueen palveluihin vastaava 2-kerroksinen koulurakennus, ja siihen yhdistetään ikään kuin Lammin kouluista tehdään koulukeskus, ja sitten siinä samassa yhteydessä rakennetaan urheilupuitteet, jalkapallo, pesäpallo, YM-lajit, mitkä alueella on suosittuja, ja tehdään nämä yhteen niin, että koulusta muodostuu sitten pitäjän sydän, ja huolehditaan samalla siitä, että se Lammin taajama pysyy hyvässä kunnossa. Ja tämä samoin asukastoiveiden laajalla huomioimisella ja oppilaiden ja opettajien osallistamisella tehty. Ja näissä tietenkin aina haastaa se, että kaupungin näkökulmasta pitää pyrkiä toteuttaa mahdollisimman paljon toiveita, mutta samaan aikaan budjetti tuottaa omat rajoituksensa. Upea juttu, kun saadaan valmiiksi. Tämmöisiä meillä Hämeenlinnassa nyt viime vuosina. Mennään eteenpäin. Se on vielä taitaa olla viimeinen juttu. Yes. Ja vielä sitten laitamme historiallisen Lyseon eli Sibeliuksen koulun, jota hän kävi nuorena, niin laitamme sen kuntoon tuossa keskustassa. Se on ollut pitkään tyhjillään, arvokiinteistö, hyvin voimakkaasti suojeltu, ja sitä nyt vasta sitten selvitellään investointinäkökulmasta. Siihen tulee näillä näkymin lukio, mutta politiikka vielä käy keskustelunsa, mutta kaupungin kannalta olennaista on se, että kuntoon tämäkin laitetaan, ja sitten voidaan sanoa, että meillä on kaikki koulut pistetty niin sanotusti tip-top. Kiitos paljon. Kiitos Olli-poika. Tämä oli todella mielenkiintoinen ja todella mielenkiintoisia kouluhankkeita teille ja aivan upeita lopputuloksia, että hyvin hauska tulla varmasti joskus katsomaan Hämeenlinnan ulkopuolelta ainakin näitä kouluja. Mutta mä kysyn ensin muutaman kysymyksen vielä ennen kuin mennään ohjelmassa eteenpäin. Eli
Tuossa alussa oli tuo laadunhallintasuunnitelma, mikä oli aika haastavan oloinen. Niin kuinka paljon te käytätte aikaa, että te saatte sen laadunhallintasuunnitelman ja riittääkö se sama suunnitelma niin kuin joka paikkaan? Ehkä tämä neuvotteluun perustuva menettely, mitä käytetään yhdessä sitten tuottajan kanssa, niin se auttaa siinä, eli laadunhallintasuunnitelma pystytään myös keskustelemaan läpi ja pystytään käymään asioita ja ehkä sitten tekemään, jos tarvitaan jotain kustomointeja, niin ne on mahdollista sitten neuvottelemalla saada aikaa. Mutta kyllä me tietenkin siinä pyritään olemaan, että esimerkiksi nämä kuivaketjukysymykset, jotka tähän liittyy, niin nehän on asioita, että jos niitä ei varmista ennalta, niin sitten tietenkin kaupungillekin riskit kasvaa. Ja tässä tietenkin korostuu sitten se, että kun käyttää tuottajaa, jolla on referenssit kunnossa, niin silloin tietenkin hoituu asiat ihan hyvin. Me aika paljon ollaan satsattu tähän laadunhallintasuunnitelmaan, ja toki joudutaan miettimään sitä, että julkissektori, että me ei saa myöskään ikään kuin kohtuuttomia vaatia, eli pitää kuitenkin olla pragmaattinen ja ajatella myöskin sitä, mikä on toteutettavaa, mutta toistaiseksi koetaan, että ollaan ihan tasapainossa. Joo. No toinen, mikä tuossa heräsi mun mielestä hyvin tuli esiin, siinä oli se Myllymäen koulu ja muutakin tällaista valituskierrettä ja vaikka mitä, että nämähän on aika tunteita herättäviä nämä kouluhankkeet, eikö? Kyllä. Joo. No miten te hallitsette sitä, miten te hoidatte kaupunkilaisten kanssa sitä, että se koulu ei menisi kymmeniä vuosia valituskierteeseen? No, Näin nyt voit antaa neuvoja, kun olet sen käynyt läpi. No ehkä siis se, että palveluverkkoselvitykset on tietenkin ikäviä niin asukkaille kuin valmistelijoillekin silloin, kun niiden tavoitteena on supistaa palveluverkkoa, mutta toisaalta lähden siitä, että myös merivettä pitää kestää ja pitää yrittää vain avoimuudella ja tiedon jakamisella perustella, että jos nyt käytetään vaikka esimerkkinä omaa kaupunkia, että jos meillä lapsimäärä laskee tällä menolla 800 lapsella ja nyt jo on tänä vuonna aloittava ikäluokka on jo 100 lasta pienempi kuin edellinen, eli kyllähän se johonkin vaikuttaa, mutta sitten pitää miettiä, että mihin laittaa ne resurssit, eli sanotaan, että jos joutuu jostain luopumaan, niin se on helpompaa perustella yhteisössä ja päättäjille, jos pystyy tarjoamaan jotain laatua tilalle. Ja siinä tulee esiin se, että sitten ne koulut, jotka meillä on, ja nyt onneksi me ei olla enää enempää karsimassa niitä tähän hätään, niin on sitten sellaisia, että ne on korkeatasoisia ja vanhemmat ajattelee, että tässä on myös jotain hyvää. Mutta helppoa se ei ole. Ja sitten on tietenkin tämä valituspuoli, tämä oli ehkä tämä Hämeenlinnan yhteiskoulu oli poikkeus siinä tapauksessa, tai siinä mielessä, että se kesti näin tolkuttoman kauan, että yleensä ne on muutaman vuoden prosesseja, mutta siinä oli sitten kaikenlaista, ja niissä ehkä vielä, ainakin itse sanoisin, että kannattaa myös pyrkiä miettimään ikään kuin plan B:tä siltä varalta, että pitää lasten oikeudet mielessä, että ihan hyvin nyt meillä lapset toki pärjäsivät, mutta henkilökohtaisesti mä pidän sitä jossain määrin tragediana, että on ikään kuin kokonainen perusopetuspolku jouduttu käymään väistötiloissa. Joo, kyllä. Eihän se lasten kannalta kuulosta kauhean mukavalta. No ei, ja sitten ehkä aikuisten pitäisi myös huomioida se silloin, kun mietitään, että mikä on kohtuullista, kun valitetaan, rohkeinen virkamiehenä sanoa. Joo. No mutta hei, kiitos Olli-poika tästä mielenkiintoisesta esityksestä. Ja nyt me mennään ohjelmassa eteenpäin. Eli seuraava puhuja tarttuu niin kuin taatusti monia kuulijoita askarruttavaan kysymykseen, että kuinka se sitten varmistetaan se onnistunut kilpailutus ja toteutus. Janne Hynynen on Laptin hankekehitysjohtaja ja kertoo meille laatukilpailutuksesta. Ja Janne on myös luvannut vastata siihen kysymykseen, että mitä hyötyä tällaisesta laatukilpailutuksesta on. Ole hyvä, Janne. No niin, morjesta. Ja olen Hynysen Janne ja tosiaan hankekehitysjohtajana Laptilla. Ja mulla on taustaa ollut mukana noin 20 laadullisesti kilpailutetussa KVR-urakassa, julkisia rakennuksia käytännössä, erilaisia päiväkoti-, koulu-, liikuntahallihankkeita. Niin ajattelin sillä taustalta vähän kertoa, että kuinka varmistetaan onnistunut kilpailutus ja toteutus ja tyytyväinen käyttäjä ja asiakas. Näkökulma, urakkamuodon valinta on ensimmäisiä asioita, jotka täytyy miettiä. Ja, no, KVR:n puolesta puhun ja minkä takia se on meidän mielestä kustannustehokas tapa, niin urakoitsijan kustannusohjaus on siinä heti alusta asti mukana. Sitten teidän on mahdollisuus saada
kokeneita tiimejä siihen mukaan, koska te voitte vaatia referenssivaatimuksia. Sitten kun referenssivaatimuksella valitaan tiimejä tarjoamaan, niin se kilpailu rajautuu ja silloin siihen myös panostetaan siihen tarjoukseen enemmän ja on mahdollisuus saada oikeasti laadukkaita tarjouksia. Projektin rakentaminen voi alkaa jo ennen kuin suunnittelu on valmis, eli projekti on nopeampi, muutokset on hallitumpia, niitä voi tehdä aihetasolla ennen kuin se suunnittelu tehty valmiiksi. Eli jos ja kun jonkinlaisia käyttäjämuutoksia kuitenkin tulee ja tarpeet muuttuu, niin ne suunnitelmat tehdään loppuun vasta siinä kohtaa, kun ne on aihetasolla ne asiat ratkottu kuntoon. Ja kokonaisvastuu, eli KVR-urakoitsija vastaa kokonaisuudesta, niin kuin toi KVR jo nimessäkin mainitsee, suunnittelusta toteutukseen asti. Sitten tuossa on muutama tärppi tilaajan suuntaan, että mitä pitää huolehtia tai pohtia tässä asiassa, kun urakkamuotoa, mitä eroa näissä on. Eli haluaako ohjata suunnittelun itse? Tämä on taas urakka- tai hintakilpailumalli. Taikka haluaako saada tarjouksena muutaman valmiiksi hiotun ratkaisun ja niistä voi valita sen parhaan. Eli KVR-urakka. Sitten miettii sitä omaa resurssin käyttöä. Onko se KVR:ssä tyyppisesti kokonaisuuden ohjaamista vai haluaako käyttää ajan yksittäisten asioiden yhteensovitukseen. Ja sitten lähtötiedosta erittäin tärkeä asia onnistuneelle KVR-kilpailulle on hyvin tehty hankesuunnitelma. Se on, jotta tiedetään, että mitkä on ne tärkeimmät asiat, mitä siellä pitää olla siellä rakennuksessa, niin ne on siinä KVR-kilpailutuksen lähtötiedoissa ihan avainasemassa. Joo, voidaan ottaa seuraava. No sitten kilpailuttamissa, niin kun yleisesti KVR-urakkaakin valitaan, niin se sitten laatu- tai hintapainotus mietitään sen jälkeen, että mitenkä sitä haluaa painottaa. No laadussa tarjoajatiimit iteroivat suunnitelmia oikeasti paremmaksi koko sen tarjousvaiheen ajan. Voi saada oikeasti innovatiivisia ratkaisuja niiden tarjousten mukana. Ja puhun nimenomaan tarjoajatiimeistä, että me ei tarjota sitä urakoitsijana, vaan meillä on paljon kumppaneita ja yhteistyö tehdään monien eri, jopa aliurakoitsijoiden ja muiden kanssa, että se tarjous on oikeasti sitten hyvä. Ja sittenhän, kun ne tarjoukset on tehty, niin se tarjoussuunnitelmien laatu ja hinta arvioidaan. No, mikä on laadun ja hinnan suhde? Sitä täytyy miettiä siinä tilaajan puolesta. Olen sitä mieltä, että pelkkä hintakilpailu pakottaa urakoitsijan tarjoamaan joka ikisessä kohdassa sitä kaikista halvinta vaihtoehtoa. Ja laatu kärsii väistämättä. Jos budjetti on ehdoton, niin silloin kannattaa miettiä kattohintaista laatukilpailua. Tai on myös mahdollista kilpailla pelkällä laadulla silleen, että se on ranskalaistyyppinen urakka, että hinta on ilmoitettu ja pelkkä laatu arvostellaan. Että tässä on hyvin monta eri variaatioa. Ja tuossa tärppeinä, että mikä on se tavoite, mitä halutaan. Halutaanko hinnaltaan halvi vai hinta-laatusuhteeltaan paras? Se on just hintakilpailun laatukilpailun ero. Sitten näitä laatuasioita, ne kannattaa miettiä sillä lailla, että mikä on se itselle tai kaupungille tai kohteelle tai käyttäjille tai mitkä on niitä tärkeimpiä asioita, turvallisuusasioita, toiminnallisuutta, arkkitehtuuria, elinkaaria
se on hyvin tapauskohtaista, puhutaanko museosta vai koulusta vai päiväkodista tai mistä ikinä puhutaankaan, niin siellä on erilaisia asioita, mitä laadussa painotetaan. Se suhdeluku, hinta-laatu voi olla mitä vaan, aika perinteisesti on hinta 40, laatu 60, voi olla pelkkää hintaa, pelkkää laatua, kaikkea siltä väliltä, mutta laatukilpailussa se laatu kannattaa olla ainakin se vähintään 30%, että puhutaan oikeasti laatukilpailusta. Sitten voidaan ottaa seuraava. No mihin laatukilpailu sopii? Koulut, päiväkodit on tässä hyvin perinteisiä ja niitä on tehty paljon. Sitten liikuntarakennuksia, monitoimitaloja, on myös terveysasemia, paloasemia, museoita. Lähes kaikkeen julkiseen uudisrakentamiseen sopii KVR-laatukilpailu. Ja sanoisin, että se noin 5 miljoonasta 50 miljoonaa on se optimaalinen koko. Muita yhteistoiminnallisia urakkamuotoja, laatukilpailuja kannattaa miettiä sitten näihin muihin hankkeisiin. Esimerkiksi saneeraus voi olla hankala tarjota sillä lailla, että ne lähtötiedot on vaikea saada oikeasti, että se voisi KVR tarjota. Silloin voi miettiä vaikka projektijohto-urakkaa. Eli tuossa niin kuin ajatuksena taustalla, eli tarjoaminen maksaa KVR:ssä urakoitsijalle, niin silloin se soveltuu huonosti liian pieniin tai liian suuriin kohteisiin. Liian suurissa se tarjouksen summa on niin iso, että se saattaa rajata urakoitsijoita, ketkä uskaltaa lähteä. Ja taas liian pieniin kilpailuihin, niin se resurssi, mikä sen tarjouksen tekemiseen menee, niin voi olla liian iso siihen tavallaan liikevaihtoon, mitä sieltä voi saada. Toki tapauskohtaisesti noin 5-50 miljoonaa, mutta on pienempiäkin ja suuremmatkin on mahdollista toteuttaa. Ja tosiaan kannattaa pohtia niitä, miten ne laatuarvioinnit sitten ja tuo laatukilpailu eri urakkamuotoihin ja näihin erilaisiin urakoihin sopii. Otetaan vaan seuraava. Sitten kehitysvaihe on semmoinen, mitä korostaisin, että yhteistyö on se, millä tilaajakäyttäjät, ylläpito, urakoitsijat, heidän kanssa tämä tehdään yhdessä. Eli työpajoissa niin jokaisen näkökulmat yhteensovitetaan ja oikeasti aidosti pyritään siihen, että se suunnitelmaa kehitetään paremmaksi. Ja se ei tarkoita sitä, että siinä kehitysvaiheessa tulee lisätyötä, vaan monesti on saatu säästöjä aikaan, on saatu turhia asioita pois, mitä sitten kukaan oikeasti tarvinnutkaan, ja vaihdettu sitä muihin asioihin, mitä sitten taas tarvittiin. Ja sitten sen jälkeen, kun kehitysvaihe on pidetty, niin se on hyvin pitkällä jo se suunnittelu, kaikki tietää mitä ovat haluamassa, niin lisä- ja muutostyöt sen jälkeen pysyy hyvin maltillisena. Se budjetti hyvin pitkälti on tiedossa. Ja sitten tuotanto, kun on mukana jo kehitysvaiheessa, niin toteutuskelpoiset suunnitelmat varmistetaan jo toki tarjousvaiheessakin. Meillä on tuotanto mukana, niin tiedetään mitä ollaan tekemässä. Tärppeinä jätä varaa kehitysvaiheelle aikatauluun, ja jotta se kehitysvaihe onnistuu, niin kannattaa vaatia urakoitsijalta jonkinlaisia referenssejä osallistumisvaiheessa, että urakoitsija pystyy auttamaan teitä siinä ja tuomaan erilaisia vaihtoehtoja muista kunnista. Ja tehdään se yhdessä, eli yhteiset tavoitteet. Win-win-ajattelu on meillä se niin kuin asia, että kaikki saa parempaa. Ja älkää pelätkö pieniä virheitä
tarjoussuunnitelmissa. Niitä on aivan varmasti niissä, mitä te tulette saamaan, niin on jonkinlaisia virheitä, mutta kehitysvaihe antaa mahdollisuuden muokata ne kuntoon. Tämä on seuraava. Ja toteutusvaiheesta vielä muutama asia, eli referenssivaatimuksilla on mahdollista teillä vaatia kokenutta tuotantoa. Se just puhun, että lisämuutostyöt pysyy pieninä, mutta KVR antaa mahdollisuuden käyttäjämuutoksille vielä sinne myös rakentamisvaiheen aikana. Eli kun suunnittelu menee rakennusvaiheen päälle, niin se tuo mahdollisuuden tehdä tämmöistä pientä hienosäätöä vielä myöhemminkin. Ja sitten urakoitsijan kumppaniverkostot, niiltä saadaan tuoreimmat kokemukset käyttöön, eli suunnitelmia voidaan aktiivisesti kehittää vielä siellä hankintavaiheessakin. Ja KVR-vastuu tuottaa suunnittelulta elinkaareltaan laadukkaampia lopputuloksia myös tuotannon detaljiikkaan, koska tuotannon täytyy miettiä se urakoitsijan takuun takia tarkemmin. Esim. Kokonaisurakkamallissa tilaaja vastaa detaljiikasta. Ja toteutusaikataulu on joustavampi, lisäaikariski on pienempi. Tärppeinä budjettiin voidaan vielä vaikuttaa toteutusvaiheesta, jos on pakko, voidaan pohtia ratkaisuja laadusta tinkimättä. Ja ihan tärkein asia, niin tehdään asiat yhdessä, eli tavoitteena avoimuus, rehellisyys, molemmin puolin tehdään yhteistä hanketta. Kiitos, Janne. Mä voisin muutama asia vähän kysyä sulta tarkemmin. Ja sä tuolla alussa puhuit tästä laatuasioista sillä tavalla, että niin kuin tulevan tilaajan kannattaa painottaa niitä tärkeimpiä asioita, vaikkapa turvallisuutta ja toiminnallisuutta tai elinkaarta tai jotain, niin millainen määrä tällaisia tärkeimpiä asioita voi tällaisessa hankkeessa olla, koska kaikkihan nämä tuntuu ihan äärimmäisen tärkeiltä. No, jos puhutaan laatuarvioinnista, niin niitä on yleensä maksimissaan muutama kymmenen, tai voi olla vähän pienempiäkin osioihin, semmoiseen yläotsikkotasolle niitä arvostelukriteereitä valittu, mutta joitain semmoisia, jos mennään pienemmälle tasolle, niin muutama kymmenen on semmoinen yleinen asia tai tapa. Joo, ja toinen asia, mikä jäi tässä hiukan askarruttamaan, on tämä, kun sä puhut tästä kehitysvaiheesta, niin millainen kesto tällaisella kehitysvaiheella, sanoit vaikka joku haarukka, tällaisessa kouluhankkeessa on, että kuinka pitkäksi ajaksi siihen pitää varautua, että se kestää se kehitysvaihe? No, 2-3 kuukauteen kannattaa varata kehitysvaiheelle. Ehkä 3 kuukautta on semmoinen sopiva, missä tehdään samalla rakennuslupasuunnittelu valmiiksi. Joo. Ja vielä viimeinen kysymys on se, että kun sä puhut tästä että tavoitteena on päästä niin kuin siihen yhteiset tavoitteet, saada siihen ja toteutumaan ja hoitamaan se, niin kerropa vähän nämä. On taatusti hankalia tilanteita, mutta voitko vähän avata, että miten löytyy sitten ne yhteiset tavoitteet? No kyllä se osallistamalla tapahtuu, että ihan ensimmäisenä sen jälkeen, kun urakka voitetaan, niin täytyy istua alas ja pitää vähän työpajaa ja kasataan se porukka, ketkä on niitä käyttäjiä, tärkeimpiä tässä on kuitenkin monta osapuolta, ketkä tätä on tekemässä meidän ja tilaajan lisäksi, että käyttäjille tätä kuitenkin tehdään, niin meiltä kaikilta täytyy tavallaan onkia ne tärkeimmät asiat ja työpajatyyppisesti me osallistetaan tässä koko porukkaa. Sitten yhdessä ratkotaan näitä asioita, että mikä on tärkeintä ja mikä tällä tavalla. Joo. No niin, mutta kiitos Janne. Nyt meidän on aika mennä eteenpäin ja seuraava puheenvuoro tulee Raumalta. Olli-Pekka Kumpula on Rauman tilapalvelujohtaja ja hänen aiheenaan toimiva koulu. Eli miten kunta voi turvata vaikutusmahdollisuutensa ja hallitsee budjetin. Ole hyvä, Olli-Pekka.
Joo, kiitos Merja ja kiitos Janne ja Olli-poika näistä esityksistä, mitä jo veditte. Siinä on hiukan samoja piirteitä on, mitä mullakin tässä kun käymään läpi, mutta keskityn tuohon tosiaan toimivaan kouluun niin kuin käsitteenä ja nimenomaan siihen, että miten kunta voi vaikuttaa sen niin kuin toimivan koulun aikaansaamiseen ja myöskin sen niin kuin budjetin hallintaan sitten, että siinä on myös joku taloudelliset raamit. Mutta ehkä muutama sana eka Rauman kaupungista ja investoinnista tilapalveluista. Rauman kaupunki on myöskin investoinut hirmuisia määriä viime aikoina. Mun laskujen mukaan viimeinen 5 vuotta, niin meillä on valmistuneet hankkeet noin 120 miljoonaa euroa edestä, ja tänä vuonna tulee käynnistymään tai on käynnissä rakennustyöt noin 70 miljoonaa euron tilahankkeissa. Että tosi paljon me tehdään, ja se juontaa juurensa tuohon meidän valtavaan korjausvelkaan, mitä on lähdetty sitten 2020-luvun taitteessa niin niin kuin perkaamaan pois. Tilapalveluista yleisesti, niin tosiaan kaupungin palvelualue, mikä vastaa rakennuttamisesta, kunnossapidosta, vuokra-asunnoista, toimitiloista, yhtiömuotoisista toimitiloista täällä kaupungilla noin 90 henkilöä töissä ja käyttötalousbudjetti 30 miljoonaa euroa vuodessa, tulot ja menot, ja investoidaan nyt semmoinen 30 miljoonaa euroa plus minus 5 miljoonaa euroa per vuosi. Vielä tullaan 5 vuotta tullaan tekemään vielä reilusti investointeja, kunnes tämä koko korjausvelka on niin kuin otettu pois sieltä. Tosiaan koitin nyt tuohon kerätä näille dioille sitten ajatuksia siitä, että miten tämä niin kuin onnistuu. Se niin kuin tästä toimivasta koulusta yleisesti, että no millainen se niin kuin on mun mielestä, niin toki moni muu voi olla eri mieltä, mutta lähtökohtaisesti tämmöisen koulun pitää vastata sen käyttäjän tila ja toiminnalliseen tarpeisiin, eli kaikki lähtee sieltä käyttäjän tarpeista ja siitä, että mitä toimintaa siellä rakennuksessa tullaan harjoittamaan. Ja se määrittelee taas se, että millainen rakennus tehdään, paljonko siellä on neliöitä ja miten ne tilat niin kuin rytmittyy keskenään toisiinsa. Tärkeä asia on myöskin se, että se on suunniteltu ammattilaisten toimesta, nimenomaan suunnittelijoiden toimesta, ja tämä on tehnyt aikaisemmin koulurakennuksia mielellään mahdollisimman paljon ympäri maata. Toki on aina hyvä olla niin kuin uutta, nuorta ja luovaakin niin kuin kykyä siellä mukana, mutta niin, että siellä on kokemusta taustalla, että tiedetään, mikä se koulu oikeastaan on. Ja ammattilaisen nimenomaan tarkoitan myöskin sitä, että siellä ei ole niin kuin poliittiset päättäjät päättämässä esimerkiksi luokkien sijainteja tai mitään muutakaan, vaan siellä on tosiaan asiantuntijat töissä. No, kolmas tärkeä prinsiippi on tämä, että se on toteutettu luotettavan kumppanin toimesta, eli se kumppani, ketä sen toteuttaa, eli käytännössä toteuttaminen tarkoittaa rakentamista tässä kohtaa, niin että se on osaava, luotettava, sillä on historiaa taustalla, se on tehnyt niitä aikaisemminkin ja on myöskin niin kuin reilu ja rehti ja vastaa niin kuin rakentamisen aikaisista velvoitteistaan, kantaa vastuun niistä, mutta yhtä lailla myöskin takuajan velvoitteistaan, niin se on tärkeä asia. No sitten 4. kohta niin on tosiaan arkkitehtonisesti, rakenteellisesti ja ekologisesti kestävä rakennus, eli ehkä tuo arkkitehtuuri on tuossa niin kuin yksi semmoinen, mitä monesti vähän karsastetaan, mutta niin kuin tämä Raumalla meillä on semmoinen näkökulma, että kun tehdään taloja, niin niiden täytyisi olla sen näköisiä, että niitä ei tarvitse purkaa pois 20-30 vuoden päästä, kun ne on rumia. Eli että se olisi myöskin niin kuin esteettisesti kestävä se rakennus, eli kestää sitä niin kuin katsetta ja se halutaan pitää pystyssä. Toki se myöskin hyvä arkkitehtuuri on tilojen keskinäisiä suhteita ja symmetriaa ja materiaalien valintaa ja näin poispäin. Rakenteelliset ratkaisut taas niin, että se on tavallaan kosteusteknisesti ja sisäilmateknisesti kestävä ja helposti huolettava ja hoidettava rakennus. Ja ekologisuus on tietenkin nykyaikaa kaikilta osin. Ja sitten ehkä niin kuin toi 5. kohta, että vastaa niihin tilaajan hankkeelle asettamiin tavoitteisiin mukaan lukien taloudelliset tavoitteet. Ensinnäkin se, että mitä tavoitteet sillä määritellään siinä Jannen mainitsemalla hankesuunnitelmavaiheessa jo, kun on tehty tarveselvitystä ja hankesuunnitelmaa, niin siinä kohtaa määritetään ne tavoitteet, mitkä sillä hankkeelle ja myöskin sille rakennukselle asetetaan, eli mitkä tavoitteet sen tulee täyttää. Siellä on myöskin ne taloudelliset tavoitteet ja niihin tulee niin kuin päästä sitten tavallaan myöskin samalla kun tehdään arkkitehtonista, rakenteellista ja ekologisesti kestävä rakennus. Ja sitten no kuinka se sitten niin oikeastaan lähdetään sitä koulua niin toteuttamaan, niin meidän näkökulma on nyt se, että palveluverkko tulee olla suunniteltuna ja päätettynä. Että se on niin kuin se runko, mikä määrittelee sen, mihinkä ne koulurakennukset tulee sitten niin kuin sijoittumaan siinä kylässä, että ei tehdä investointeja vaikka jonnekin asutusalueelle ja todetaankin 5 tai 10 vuoden päästä, että sillä koulurakennuksella ei ole enää käyttöä, koska ei siellä ole myöskään niitä käyttäjiä eli oppilaita. Eli toi on tosi tärkeä asia. No sitten kun se palveluverkko on niin kuin laadittu, niin sitten kaavoituksen täytyy niin kuin seurata sitä
paloverkkoja, luoda sitä tonttivarantoa ja niitä sijainteja. Yhtä lailla myöskin tuo kiinteistö- ja mittauspuoli, että varataan niitä sijainteja niille uudille rakennuksille, jos olemassa olevat sijainnit niin tulee muuttumaan tai tarvitaan niitä uusia niin kuin koulupaikkoja. No sitten tämä mainittu tarveselvitys tila- ja käyttötarpeista. Eli rakennuksen tuleva käyttäjä määrittelee sen käyttötarpeen ja tilanteet, mikä ohjaa sitä rakennuksen suunnittelua sitä alusta loppuun. Tuossa on nyt mainittuna yhtenä asiana tämä pedagoginen suunnitelma. Tämmöiset on meillä tehty näihin kouluhankkeisiin, eli käyttäjä määrittelee sen pedagogiikan, että miten he aikoo niitä oppilaita ja lapsia siellä niin kuin opettaa siellä koulussa ja mitkä siinä on tärkeitä asioita, mitkä pitäisi ottaa huomioon tässä koulurakennuksen suunnittelussa ja toteutuksessa. No sitten on ehkä tuommoinen, varmaan tämä on niin muuallakin tämä sama asia, mutta meillä on pyrkimys tämmöiseen monikäyttöisyyteen ja siis näissä rakennuksissa samalla myös vastataan ilta- ja viikonloppukäyttäjien tarpeisiin, eli niin, että me tehdään monitoimitaloja. Tuossa nyt näkyy kuvassa meidän Karin Campus-hanke, mikä on 78 miljoonaa euroa, tämmöinen sivistys- ja hyvinvointikeskus, mikä on vastikään valmistunut. Ja siellä on yläkoulun lisäksi kansalaisopistoa, musiikkiopistoa, valmistuskeittiöä, nuorisotilaa, uimahallia, liikuntahallia. Ja sitten on lähdetty niin kuin hakemaan sitä synergiaetua, että samoille tiloille ei tarvitse tehdä samoja vaikka yleisö- ja aulatiloja ja muita vastaavia. Tuossa rakennuksessa keskimäärin arkisin, niin iltaisin, kun se on täydessä käytössä, niin noin 1000 henkilöä siellä saattaa olla sisällä, että se on valtavassa käytössä meillä. Sitten tuo hankesuunnitelma, yleensä me tehdään kyllä niin kuin tarveselvitys ja hankesuunnitelma niin kuin samassa yhteydessä ihan vain ajankäytöllisistä syistä johtuen, ne vähän niin kuin limittyy keskenään, mutta tosiaan siinä hankesuunnitelmassa sitten lähdetään niin määrittelemään sen kouluhankkeen toteuttamista ja myöskin niitä kustannuksia. Me asetetaan meidän tekniset vaatimukset, aikataulu ja se toteutusmuoto tullaan määrittelemään. Ja tekniset vaatimukset tarkoittaa tässä kohtaa niin kuin useampaa eri niin kuin asiakirjaa, esimerkiksi LVI- ja sähköjärjestelmän kuvauksia ja näin poispäin, puhtauden hallintaa ja onko meillä tervetalokriteerejä käytössä ja vastaavia sitten rakennusautioiden järjestelmät me ollaan määritelty aika tarkasti, miten ne täytyy niin kuin toteuttaa. Se muodostaa sitten tavallaan sen peruspohjan ja rungon sille tulevalle hankkeelle ja myöskin sitten kun mennään eteenpäin, niin meidän tulevat suunnittelijat ja kumppanit tietää, että mitä niin kuin se Rauman kaupunki haluaa, kun rakentaa koulurakennuksia. Meillä on sellaisia valmiita pohjia olemassa, mitä me sitten räätälöidään näihin eri hankkeisiin. Sitten me tehdään tässä hankesuunnitelmavaiheessa toi tavoitehinta-arvio ja sen pohjalta, mitkä siellä on tilatarpeet ja myöskin ne tekniset asiat, arkkitehtuuri ja se, että jos meillä on vaikka massiivi rakenne niin kuin vaatimuksia ja muita vastaavia, niin ottaa huomioon siinä tavoitehinta-arvion laadinnassa ja sitä kautta sitten, kun meillä on hankesuunnitelma, tarveselvitys ja tuo tavoitehinta-arvio, niin se kiertää meidän päätöksenteon läpi tämä hanke sitten, eli menee sivistysvaliokunnat, tekniset valiokunnat, kaupunginhallituksen läpi ja sitten talousarviossa on silloin ollut jo rahaa aikaisemmin, kun sitä on lähdetty edistämään, niin tarkoittaa sen, että sitten meillä on niin kuin vahva poliittinen selkänoja sille hankkeelle sen jälkeen, eli meillä on hinta sille talolle tai pihalle ja rakennukselle ja myöskin se, että mitä me ollaan tekemässä, mihin me ollaan tekemässä. Ja sen jälkeen me lähdetään edistämään sitä hanketta ja se myöskin mahdollistaa sen, että ei tule mitään tämmöisiä takapakkeja poliittisessa päätöksenteossa. Esimerkiksi jos urakoitsija lähdetään valitsemaan, niin se on kuitenkin, kun se pysyy raamissa, niin ei kenelläkään ole mitään syytä siihen puuttua siihen matkalla sitten. Ja myöskin niin nuo vähimmäisvaatimukset ja tavoitteet sille niin kuin rakennukselle asetetaan tuossa niin kuin hankesuunnitteluvaiheessa, että onko esimerkiksi mikä on niin kuin suunniteltu käyttöikä 50 vai 100 vuotta ja näin päin pois. Sitten seuraavassa videossa on hiukan, niin kuin, että miten se kunta sitten voi vaikuttaa tähän niin kuin rakennuksensa laatuun ja siihen, millainen siitä tulee. No takuaika on semmoinen mitä voi niin kuin varjoida joko niin, että asettaa sille minimivaatimuksen, että se on 2 vuoden sijaan 5 vuotta, mitä me on nyt käytetty tässä parissa isommassa kouluhankkeessa ihan viime aikoina. Myöskin se voi pisteyttää niin laatuvaatimuksen, että sitten niin urakoitsija kautta kumppani antaa vaikka 10 vuoden takuu ja sitten saa enemmän sitä pisteitä. RTS-ympäristöluokitus määrittelee aika paljon sitä rakentamista ja suunnittelua ja sitä suunnitteluohjausta, mutta yhtä lailla toteutustakin. Onko se 3 vai 4 tähteä ja lähdetäänkö sitä sertifioimaan ja hakemaan sertifikaattia talolle, niin silloin on merkitystä. No tervetalokriteerit, me tehdään nyt nämä meidän koulurakennukset tällä hetkellä kaikki tervetalokriteerien pohjalta ja se myöskin nostaa sitä tiettyä niin kuin tasoa siinä rakentamisessa, mutta myös siinä lopputuotteessa sitten jonkun verran.
tehdään sääsuojan alla nämä isommat niin kuin puurakenteiset koulutalot, missä on isoja tavallaan niin kuin massiivisia puuelementtejä ja muita vastaavaa. Aurinkosähköjärjestelmä, tämmöistähän me on nyt laitettu jo lähes kaikkiin meidän niin kuin vähänkään vakituisessa käytössä oleviin niin kuin julkisiin rakennuksiin, eli me ollaan aikamoinen edelläkävijä Raumalla tässä aurinkosähköjärjestelmistä. Näitä tulee uudisrakennuksia, näitä tulee peruskorjaushankkeissa rakennuksien katolle, jos rakennussuunnitelmiset niin kuin syyt tai mahdollisuudet antaa sille mahdollisuuden, niin sitten me laitetaan se aurinkosähköjärjestelmä sinne. Ja myöskin niin kuin ihan puhtaasti aurinkosähköhankkeet meillä on paljon. En nyt muista, mikä meidän kilowattipiikkiluku tällä hetkellä on, mutta se on aika korkea. Eli paljon kun me tuotetaan sähköä silloin, kun paistaa aurinko. No sitten on myöskin tämä, että jos on niin kuin hinkua tai halua tähän tämmöisiin massiivirakenteisiin kokonaisuuksiin, niin se on syytä sitten joko määritellä siinä hankesuunnitelmassa jo, tai sitten pisteyttää tässä tulevassa laatukilpailussa, että onko siellä esimerkiksi CLT, hirsi- tai kivirakenteisiin, massiivirakenteisiin ulkoseiniin. Arkkitehtuuri on yksi, mikä on siellä laatupisteytyksessä aina niin kuin yksi merkittävä osa. Mutta sitten on ehkä tärkein, joka jo mainittu, eli pihan ja rakennuksen toiminnallisuus sekä soveltuvuus käyttäjän tarpeisiin. Tällä on tosi korkea arvo näissä meidän laadullisissa arvioinnissa, eli jotta se lopputuote vastaa sitä käyttäjän tarvetta ja se myöskin ohjaa sitä suunnittelua oikeaan suuntaan, myöskin siellä meidän niin kuin tulevilla kumppaneilla. E-luku, hiilijalanjälki, energiatehokkuusasioita, myöskin se, että kuinka iso hiilijalanjälki siinä rakennuksella on. Ja myöskin se, että määrittelee taloteknisiä järjestelmiä, tietyt vähimmäisvaatimukset, mutta yhtälaisiakin, että voi pisteyttää, että onko siellä niin kuin jotain hybridijärjestelmiä, esimerkiksi maalämpöä ja kaukolämpöä tai ilmavesilämpöpumppuja ja kaukolämpöjärjestelmiä tuon sähköjärjestelmän, aurinkosähköjärjestelmän lisäksi, niin nämä on sellaisia asioita, millä pystyy vaikuttaa siihen lopputuotteen laatuun. No sitten tämä varsinainen suunnittelija ja toteuttajan valinta, niin Janne siinä vähän kuvailikin sitä niin kuin tavallaan sitä urakoitsijan näkökulmasta, että miten tämä voi mennä. Mä avaan ehkä hiukan vielä enemmän sitä, että mikä se on niin kuin nimeltään meille. Eli puhutaan niin kuin neuvottelumenettelystä. Ja meillä on se nimenomaan tarkoitus tämän neuvottelumenettelyä, että me varmistetaan paras mahdollinen kumppani sille hankkeelle. Eli etsitään parasta kumppania, joka tarkoittaa nyt näissä isoissa hankkeissa tällä hetkellä niin myöskin suunnittelua, niin kuin rakentajaa, mutta myöskin muita siihen liittyviä niin kuin konsultteja, mitä sitten rakentajat tai suunnittelijat tarvitsevat. Ensiksi niin kuin tässä osallistumishakemusvaiheessa niin kartoitetaan ne tarjoajaehdokkaat ja valitaan 6 kyvykkäintä jatkoon. Viimeksi kun me tuon Annun Kallion kouluhanke kilpailutettiin, niin me saatiin peräti 7 ehdokasta, jotka oli kaikki erittäin niin kuin varteutettavia ja osaavia, ja niistä 6 parasta valittiin jatkoon. Ja tämän jälkeen sitten alkaa tämmöinen alustava tarjousvaihe, jossa nämä 6 laatii alustavat suunnitelmat sille hankkeelle sen meidän kattavan lähdeaineiston pohjalta, ja sitten ne pistetytään pelkästään laatupisteillä, ja ne menee tavallaan tuonne sitten niin kuin työpajavaiheeseen, valitaan kolme ja sitten työpajoissa, ei puhutaan niin kuin tämmöisistä kehitystyöpajoista, niin siellä arvioidaan sen tarjoaja ehdokkaiden kyvykkyys ja projektin johtamis kautta yhteistoimintaosaaminen sekä kehitetään yhdessä niitä suunnitelmia. Eli käydään sen tarjouskilpailun aikana ja sitä vuoropuhelua niiden hyvien kumppaneiden kanssa. Ja ne on ollut erittäin hedelmällisiä meillä 2 aikaisemmassa hankkeessa. On pystytty niin kuin viemään jo hyviä suunnitelmia erinomaiselle tasolle kyllä. Yhdessä sitten näiden tarjoajien kanssa. No sitten tämän jälkeen, kun ne kehitystyöpajat on tehty ja on mahdollisesti saatu vähän kommenttia sieltä tarjoajaltakin, niin me laaditaan meidän lopullinen tarjouspyyntö, josta toki on ollut jo tässä vaiheessa ihan alustavat luonnokset käytössä kaikilla. Ja sitten pyydetään tarjoukset ja sitten sieltä ne aikanaan saadaan. Ja tämä kaikki 3 jättää meille sitten tarjouksia, mikä pitää sisällään suunnitelmat ja hinnan ja muuta selostusta siitä, että millainen koulurakennus on tulossa tai muu julkinen rakennus tällä rahalla. Ja sieltä valitaan se paras kumppani siihen kehitysvaiheeseen, mikä sitten toimii tuolla lailla, kun Janne sen kuvasikin, eli siellä sitten hiotaan vielä särmiä ja pyritään se suunnitelma viemään niin kuin entistä paremmaksi ja myöskin varmistaa se, että saadaan se niin kuin rakentamiskelpoiseksi se suunnitelma. Ja mekin niin kuin yleensä kehitysvaiheessa haetaan niin kuin rakentamislupa sille hankkeelle ja se kehitysvaihe päättyy siihen, kun me saadaan se lupa ja sitten allekirjoitetaan joko KVR tai vaihtoehtoisesti projektinjohto-urakkasopimus. Me on tehty noita KVR-urakkasopimuksia, koska ne on sopimusteknisesti selkeitä, eikä meillä ole ollut mitään hinkua siinä rakentamisen aikana käydä urakoitsijan kanssa niin kuin eri hankintapakettien
taloudellisia arvoja tai tarjouksia läpi, että se ei oikeastaan meitä niin kuin kiinnosta, vaan pikemminkin se, että se lopputuotteen laatu vastaa meidän vaatimuksiin. Ja oikeastaan vielä toiseksi viimeinen slaidi, eli tämä budjetin hallinta, niin tosiaan meillä se periaate on se, että hanke toteutetaan hankesuunnitelman mukaisella tavoitehinta-arviolla, ja se hankesuunnitelma tavoitehinta-arvio on laadittu ilman, että me oltaisiin piirretty viivaakaan mihinkään paperille, vaan nimenomaan niin kuin tilatarpeiden ja laadullisten ominaisuuksien ja muiden pohjalta niin laaditaan se hinta-arvio, joka asettaa niin kuin hankkeelle sen tavoitehinnan, ja sillä sitten lähdetään niin ohjaamaan sitä suunnittelua ja toteutusta. Ja puhutaan tämmöisestä target value designista, eli tilaajan tavoitteihin suunniteltu rakennus. Ja me on niin kuin tällä tavalla niin kuin, hoidettu, että me kerrotaan jo siinä osallistumishakemusvaiheesta ilmoituksessa, mikä se hankkeen budjetti on ja mikä osuus siitä on varattu sille urakalle. Ja ottaa nämä meidän kumppanit tietää suunnitella sen rakennuksen siihen summaan tai alle, mikä siihen on varattu. Näin vältetään se, että tehdään valtava määrä turhaa työtä ja todetaankin, että nyt tämä on turhan kallista tämä koulu, että ei sitä voidakaan tehdä. Tässä on ranskalaisen urakan piirteitä, mutta tämä voi niin kuin nimenomaan tämän tavoitehinta-arvion urakalle varatun summalle voi myöskin tarjota. Ja nimenomaan ehkä semmoinen huomio on tässä vielä hyvä todeta, että tämä tavoitehinta-arvio pitää, jos se tarveselvitys ja hankesuunnittelu on laadittu asiantuntemuksilla riittävän kattavasti, eli ei lähdetä hankkeeseen niin kuin välillä tiedoilta ja olettamuksilta tai myöskään sillä, että on niin kuin sieltä kuuluisasta taikahihasta tippunut se kustannusarvio, että joku virkamies on ollut tarpeeksi rohkea, että on sanonut, että no kyllä se 20 miljoonaa euroa tehdään tai päättäjä, niin ne on niin kuin hemmetin vaarallisia tilanteita, että ammattilainen laatii sen tavoitehinta-arvion sen hankesuuntaan pohjalta, ja siihen täytyy niin kuin pystyä luottamaan. Jos tuntuu siltä, että se on liian korkea, niin aina voi pyytää niin kuin toiselta konsultit toisen arvioon, että saa sitten 2 tai 3 arvioa, että jos se hirvittää se tavoitehinta-arvio siinä. Ja sitten jos on liian kallis, niin sitten täytyy lähteä karsiin neliöitä tai laadullisia ominaisuuksia siinä hankesuuntaan vaiheessa, eikä lähteä viemään suunnittelua hirveän pitkälle ja törmätä sitten myöhemmin tähän samaan ongelmaan. Ja kuten todettu, niin tämä tavoitehinta-arvio, niin tämähän ei ole meillä niin kuin sama kuin urakkasumma, vaan sitten sitä tavoitehinta-arviosta otetaan siihen rakennuttamiseen, valvontaan, maaperätutkimuksille ja lisää- ja muutostyölle niin kuin riittävä varaus, jotta se koko hankkeen budjetti sitten pitää. Eli se irrotetaan siitä urakkasummasta pois ja kerrotaan se myös urakoitsijalle. Sitten oikeastaan tämä viimeinen dia, halusin tämmöisen sitaatin tähän ottaa oikeastaan, niin kuin varmaan kaikkien tuntemalta historialliselta henkilöltä, eli Charles Darwin, eli ihmiskunnan pitkä historia on osoittanut, että ne, jotka ovat oppineet tekemään yhteistyötä tehokkaammin, ovat myöskin voittaneet. Ja tämä pätee niin kuin tässä meidän mallissa, mikä me on tänne Raumalle luotu nyt näihin yhteistoiminnallisiin urakkamuotoihin. Eli tavallaan se taho, ketä pystyy sitä yhteistyötä tekemään tehokkaiten ja on myöskin aito ja reilu ja rehti, niin on keskimäärin voittanut tai pärjännyt hyvin. Meillä on ollut tosi hyviä tarjoajia näissä hankkeissa, mutta nyt Lapti on pari hanketta meillä voittanut, mutta on siellä hyvä 2. ja 3. ollut jonossa kyllä tulossa, että teidän puolesta ollaan oltu tyytyväisiä tähän malliin. Hienoa. Kiitos Olli-Pekka. Tämä oli myös erittäin hyvä esitys siitä, että miten te toimitte Raumalla. Ja nyt kun meillä on aika vähän tiukoilla, niin nyt me mennään suoraan eteenpäin. Ja seuraavaksi Laptin toimitusjohtaja Jussi Karjula on luvannut vastata muutamiin kysymyksiin, jotka usein mietityttää julkisten rakennushankkeiden kanssa toimivia. No niin, tervetuloa Jussi. Ja varmaan voisit ihan ensi alkuun sanoa ihan muutaman sanan Laptista, että kerrotko vähän lyhyesti, mikä se sitten on? Joo, huomenta vaan kaikille. Laptihan on rakennusliike, monipuolinen rakentaja. Meidät tunnetaan asuntorakentajana ja sitten vahvana palvelutoimitilan rakentajana ja hankekehittäjänä. Ja toimitaan koko Suomen alueella. Omistusmielessä Lapti on osa Harjavalta-konsernia, yli 100-vuotias suomalainen perheyhtiö. Harjavalta-konserniin kuuluu Laptin lisäksi Puustelli, keittiökalusteista tuttu Puustelli ja sitten tunnetuin pientalobrändi Kastellitalot. Eli tämmöisen konsernin osa, vakavarainen, vahva konserni, jonka osana Lapti toimii. No, teidäthän tunnetaan pohjoisen rakentajana, mutta nyt meillä on ollut esimerkkiä vähän täältä muualta kuin sieltä aivan pohjoisesta, niin missäs Lapti rakentaa?
Joo, Lapti juuret on Oulussa ja sieltä varmasti niin kuin moni tunnistaa Laptin ja Oulussa Lapti on hyvin tunnettu ja pohjoisessa, mutta me on toimittu tällä nykymallilla Lapti 25 vuotta. Tänä vuonna on meidän 25-vuotisjuhlavuosi ja toimitaan valtakunnallisesti, niin kuin tuo kartta hyvin kuvaa. Ja valtaosa Laptin liikevaihdosta tulee tänä päivänä kasvukolmiosta Tampere, Turku, Helsinki. Sen lisäksi meillä on niin sanotusti vahvat maakuntayksiköt, eli Oulussa operoidaan Pohjois-Suomea ja Kuopio, Jyväskylä sitten tuosta välissä hoitaa tuon välialueen. Ja kouluhankkeitakin meillä on tällä hetkellä ihan tuolla länsirannikolla, sitten on Turun seudulla, Tampereen seudulla, Itä-Suomessa, Kuopiossa, näin edelleen. Eli hyvin laajasti eri puolilla Suomea me toimitaan näissä meidän projekteissa. No, tämä aamu me on keskitytty aika paljon siihen, että huolellinen suunnittelu on tosi keskeistä näissä hankkeissa, jotta kunta pääsee niihin tuloksiin, mihin se haluaa ja pysyy budjetissa ja muuta, niin missä vaiheessa sitten kunnassa on syytä olla yhteydessä, jos tällainen ajatus syntyy, että tarvitaan uusia tiloja? No, kyllä se varmasti mitä varhaisemmassa vaiheessa avataan sitä vuoropuhelua, niin sitä parempaan lopputulokseen päästään. Eli siinä mielessä kyllä siinä vaiheessa, kun on idea, että hei me tarvitaan koulu tai me tarvitaan palvelutila, mikä se sitten rakennustyyppi onkaan, niin kannattaa varmasti kontaktoitua ja ottaa siihen foorumiin laajasti kumppaneita mukaan. Ja me Laptina mielellään ollaan mukana keskustelemassa mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, jotta saavutetaan paras mahdollinen lopputulos sitten aikanaan. Joo, eli mahdollisimman varhain vaan, heti kun ajatus syntyy. Niin... Kyllä joo, ja tuossa Janne asiantuntijana käytti hyvän puheenvuoron ja toi sitä 20 kouluhankkeen kokemusta, niin tätä kokemusta me mielellään jaetaan ja tunnistetaan tietysti se, että kilpailuttaminen pitää tehdä asianmukaisesti ja fiksusti, mutta ei se estä hyvää vuoropuhelua ja vuorovaikuttamista, joka niin kuin tuossa monessa, voi sanoa, että kaikissa puheenvuoroissa tämä yhteistyö ja yhdessä tekeminen korostuu. Ja meilläkin Lappilla arvoissa on 4 arvoa, niin yksi niistä on onnistumme yhdessä, ollaan asiakasta varten ja tehdään yhdessä asioita. Ja toinen semmoinen kantava arvo, mitä me paljon pidämme esillä, on, että luottamuksen arvoinen. Että jos meille uskotaan joku tehtävä, niin me halutaan hoitaa se viimeisen päälle ja niin, että meihin voi varmasti luottaa. No, nämä on varmaan tämmöiset hyvät sinun puheenvuoron lopetussanat, eli aikakin alkaa olla lopussa. Ja kiitän nyt kaikkia osallistujia ja meidän erittäin hyviä puhujia. Ja tulette kaikki saamaan meiltä postia, jossa on linkki tähän tallenteeseen ja sitten palautekysely. Ja toivottavasti löydätte, tai saatte linkin hiukan tallenteeseen hiukan myöhemmin, mutta joka tapauksessa saatte tänään jo palautekysely ja toivon, että löydätte hetken aikaa vastata tähän kyselyyn, niin me pystytään sitä taas kehittämään näitä meidän verkkotapahtumia enemmän sellaisiksi, että ne palvelee myös teitä. Mutta kiitos vielä kerran kaikille osallistujille ja oikein hyvää päivänjatkoa.